Niin liittyy hauska sanonta, että kuultaan teeren peli. Oot kuinka moni kuullut sanan teeren peli? Eikä siinä ole mitään järkeä. Onko se syntynyt sillä tavalla tuolla pellolla joku lintujen bongari ollut katsomassa lintuja, se on katsonut, kun teeri painaa ja menee kaikkea karhua pienempään. Vai joka muista teeren peliä. Niin miettikö, jos olisi nähnyt possun? Olisi vähän erilaisia keskusteluja statuksen illan jälkeen, jengi soittaa toisella. Onko se mitään possun peliä? Tai kännissä kuin käki. Ei linnut ryyppää. Onko sillä tavalla, että pulut ja teeret, ne on rauhassa tuossa navetan kulmalla, vetää ihan rauhassa bissejä, yhtäkkiä, aikin viidat piiloo, käki tulee. Käki tulee sieltä spaarin huolessa, hirvesseipästä. Mitäs pulut ja teeret, onko tää possun peliä ollut? Onko pulu saanut pesää viime aikoina? Miksi te sanotaan pesäksi? Pesä on semmoinen epäsiisti risukasa, missä on monta munaa yhtä aikaa sisällä. Mulla on olkapään kanssa ollut vähän ongelmia. Mä en saa tätä oikeata kättä nostettua tän ylöspäin, mutta täytyy tehdä tämmöisiä harjoitteita. Sinänsä se oli ihan ok, mutta semmoinen yksi partiolaisjärjestö, mihin mä liityin, niin sieltä tuli palautetta, mä en ole täysillä messissä kokouksissa. Meidän miehillä on semmoisia kummallisia tapoja. Mulla on semmoinen 3 kasin sääntö. Että miehillä on 8 vaatetta. Naiset käyttää niitä vaatteita 8 kertaa, miehet käyttää 8 vuotta. Menkääpä jonnekin tuonne kuntosalille, kun siellä miehet on treenin jälkeen just menossa suihkuun. Niillä oli Calvin Kleinin kalsarit siellä näin tyytyväisenä, että kerran hypättää näin, niin toinen kivessä tippuu tästä reiästä. Ei näitä voi heittää pois. Suomi voitti M-kulta 95, kun oli nää päällä. Miesten alusvaateosastossa pitäisi olla sellainen paikka, missä on roskisreikä sille kalsareille. Sitten siinä vieressä ne lailliset terapeutit antavat tukea, että sä voit tehdä sen. Mä oon sinkku, mä oon lapseton, mä oon semmonen 10 minuutin koomikko, mikä on sama kuin työtön. Viimeisessä naisjutussa on niin pitkä aika, muistelin sitä mustavalkoisena. Mä oon käytössä katsoen täysin yhteiskunnan hyödytön keski-ikäinen. Jos mut olisi tiputettu Amazonin viidakkoon, mä olisin syntynyt Amazonin viidakkoon, siellä mä menisin harmaat munakarvat tuulessa heiluun. Pyörisin ympärissä näin. Ja just saavun keski-ikää. Puskassa rahisee, sieltä tulee kuuluisa luontodokumentintekijä Sir David Attenborough kuvausryhmineen. Jaha, olemmekin tulleet nyt mielenkiintoiseen aikaan. Täällä on yksi saapunut keski-ikään, nyt hänestä valitaan kylän vanhin.